Ahdistaako? Tuntuuko siltä, ettei oma työpanoksesi palvele itseäsi ja ympäristöäsi? Lopeta märehtiminen! Ota osaa julkisen terveydenhuollon kierrätystalkoisiin ja hae syyttypaperit lähimmältä terveyskeskuksen terapeutiltasi. 10 käyntikerran tarjous voimassa vain rajoitetun ajan tai niin kauan kuin korttitalo, eli tunnetummin sote-palvelut kestää. Neiti kevät on tullut takaisin, lauloi Sir Elwoodin hiljaiset värit joskus. Hei, kevät masennus is here. Mutta täytyy lähteä ostaria käymään. Katsotaan, mitä sieltä löytyisi. Anna, Vera, tulkaa ulos. Puutsarit on herännyt talviuniot, kun niitä ei näy missään täällä. Olisiko ne lähtenyt ostarille sit viettämään aurinkoisia kevätpäiviä? Katsotaan. Joo, ei ole ainakaan tää paikallisen tavaratalon majoitusosastolla ketään. Nyt toistaiseksi. Voi räkä. Lähdetään kattoo, missä Ana ja Pera menee. Missä ne menee? Missä ne menee? Missä ne menee? Missä ne menee? Toveri, hei, on. Ei sulla ole 285 euroa, kun pitäis päästä kouluratsastuskurssilla lampaan. Kesäresidenssiin ollaan päästy. Lumet on sulanut vihdoin. Kevät on alkanut ja kesä tulee. Sit kun tulee. Joo, kyllä toi vähän kuumottaa kuvalla yksinään tuolla niin sanottujen kyttääjien keskellä, niin kuin eräs tubettaja monesti kärsii näistä lähetetyistä agenteista. Agentit ja kyttääjät seuraa, kun koittaa kuvata. Ja se on aika kamalaa, kun oma tuotantotiimi on yhden käden varassa vaan, niin siinä on kyllä mieli aika koetuksella. Mut ei lätistä sen enempää, vaan testataan R-Lager. R-kioski on lanseerannut tänä keväänä uuden nimikkotuotteen, ja mikä sen parempi kuin olut. Koko 440 millilitraa, hinta 2,95. Onko se hyvä vai paha, jokainen saa päätellä itse. Ehkä semmonen keskinkertainen hinta, määräsuhde. Niin, no en tiedä, mut maku ratkaisee. Katsotaan vähän noita speksejä. R-Lager on gluteeniton olut. Tää tuli yllätyksenä, koska mä jotenkin olettaisin tai oletin, että mikä se on, Laitilan olutpanimo on niinku Suomessa ainut, mikä tekee niinku gluteenittomia. Ajatuskatkos, gluteenittomia oluita. Ja se tuli vähän yllätyksenä, että tämmönen kuopiolainen RPS-panimo on tehnyt tän R-kioskille tämän kyseisen oluen. Mutta maistetaan.
Okei, aika... Onks tää jotain... Rock, paper, scissors? Se ei nyt kerro mitään. Tän pitäis olla ihan perus laakeri. Jotenkin ipamainen tuoksu lähti. Aavistuksen semmonen kitkerä, kitkerän puoleen. Kitkerä ensipuraisu, takapotku vähän vetinen. En mä tiedä, ei tätä kyllä lämpimänä mielellään jois, et kannattaa ottaa kylmänään näitä, vissi ihan kylmähyllys myydäänkin. Ihan kova veto R-kioskiot tän kevään hittituotteeksi, kenties, kuka tietää, tai kesän. Mut joo, se tulee kyttääjiä hirveästi, täytyy lopettaa. Eli kiitos tästä jaksosta, ja ensi jaksossa rakennamme undulaateille linnunpöntön. Oliks undulaatit lintuja? Mene takaisin biologian tunneille, perkelee.